80-senttinen 24-vuotias henkilö on ehkä Suomen vihatuin ihminen. Hän on jakanut sosiaalisessa mediassa kyseenalaisia mielipiteitään ja saanut koko kansan kimppuunsa. Ottelija haluaa kuitenkin näyttää, että pystyy voittamaan alle 4 kuukauden harjoittelulla ex-ammattilaisvapaa-ottelijan. Hän painoi eilen punnituksessa 83,1 kiloa. Hänen valmentajinaan toimivat Magomed Gadjev ja Bok Biel. Hän edustaa Deos Muay-thaita ja tulee Helsingistä. Hyvät naiset ja herrat, Joni Stagala Takala! Ja jälleen pystyy laskemaan, noin 4 ihmistä taputti. Punaisessa kulmassa meillä on 182-senttinen, 54-vuotias ex-rikollinen, joka on Suomen ammattilaisvapaa-ottelun pioneeri. Hän tekee paluun häkkiin 20 vuoden ottelutauon jälkeen. Ottelija painoi eilisessä punnituksessa 98,2 kiloa. Hänellä on kokemusta 11 ammattilaisvapaa-ottelusta, joista hän on voittanut 2 tyrmäyksellä. Ottelija edustaa Töölön kisahallia ja tulee Helsingistä. Hyvät naiset ja herrat, Mika Immu Ilmen! Tänillä koimat aplodit Mika Immu Ilmeen. Hänellä ja faneilla on vaikka kuinka ja paljon. 3 minuutin erää ja tässä nähdään grafiikkavalossa Immu 2 senttiä pidempi paino. Häkkituomarina toimii Mikko Aaltonen. Ikäeroa se on kyllä valtava. Hyvät herrat, otellaan reilusti, otellaan sääntöjen mukaan. Kuunnelkaa mun komentoja. Hanskat vastakkain, jos haluatte. Takas kulmiin. Ei haluttu. Siinähän oli Immu vastaan Stagala! Kumpikaan ei halunnut. On kyllä koko ero äijillä.